löytyy. Se on MC-keissi, joka tuli teille räppäriksi tekeytyy. Mä heitän kaiken vapaasti mun päässä, mä heitän kaiken vapaasti nyt juuri tässä. Heitä täältä tulee joka mun suusta. Kuka tykkää tosta kulmassa olevasta puusta? Kiva, että tulitte tänne kattoo. Meillä on breakdance lattia, meillä on kattoo. Me vähän tästä sivuun, etkä näette. Todellakin näin se toimii. Pistäkää kättä yhteen. Niin Samuli pistä teille tykseen. Yeah! Hyvä yleisö, saat esitellä viikon listaa! Teille todellakin näyttää, miten reitityyleisyys täällä hyväksi käyttää puu. Näin se toimii, seisoo päällä ja näyttää niin helvetin hyvältä. Näin se vaan tiputtaa, jos lippu pystyy vaikka liputtaa. Puu. Se on hyppili-hoppi, me tunnistamme teidät tätä hyvää koppia. Hyppili-hoppi, kulttuuri. Näytä miten se spiinaa, näytä miten se spiinaa, puu. Todellakin selässä! Joo! Sieltäkö joku teille rikkiä MC? Mä voin tulisi kun mulla on tää mikki johtavaista kaiken luonnolla MC! Se on Anni, joka tuli heittää tyylejä ja Anni totkoo terveellä niitä lyylejä Annille ketään ei voi mitään. Anni niitä nairiina aina vaan pitää puu. Sillä tyyli on hallussa. Se tyyli todellakaan ei oo kannusta. Kuka täsmää ei mun riviin ja yleisölle näytä mikä mä ei ikin. Se on hippili-hoppi. Kuka tänne helmeellä messinä koppiin. Katsotaansi. Tää on simpanssi ei todellakaan vaksii puu. Näin se menee ja näin se etenee kun äsken tehdään pyöttelyä. Kiitos! Breakdance, Kiitos!